No niin, tulin käymään täällä Vilippulassa ja joo, tässä on mulla Penttilä ja Juhani. Ja sinä oot laittanut tämmösen Jarkrakin myllyn kompikonne. Joo, kyllä. Minä sitä kauan mietin näitä koneita, että minkä sitä ostas, mutta tuulikaajostahan se lähti, että niin tällä saa ne tuulikaajot pois. Että siinä mielessä niin, että ei kiinni jää periaatteessa ollenkaan. Se on kyllä korvien välissä vikas jää kiinni. Okei. Että on nyt kokeillut lammerrannat ja kaikki suot ja kaikki turvesuolla ja te kaikki nämä on kolunnut ja kalliot. Ja että jos on kallioisia maastoja, niin sitten tietenkin kannattaisi ottaa se pyöräsarja tähän, jos on paljon. Niin, niin. Mutta tuota, niin näillä pärjää kyllä. Se on, tämä on minkä aikaa sulla nyt on kone ollut? Tämä on syyskuulelta Metkosta tuotiin, silloin se oli siellä. Ja joo, sinä tässä on nyt 500 tuntia tässä. Ja tuota, niin en voi kyllä ainakaan moittia, että niin kuin raktorivehkeitä on ollut niitä monennäköisiä linkkuja ja kaikkia, niin kyllä tuota, niin niitä ei kannata enää niin kuin vaivokseen ottaa. Joo. Oja ylityskin käy niin sievästi, se menee tuommoisesta ojasta, että napsahtaa yli. No tietysti, kun siinä on kaksi vetävätä niin kuin teliä, niin männöhän se. Että sitten tuota, ajattelin, että tällä voi niin kuin kuusikoitakin harventaa kesällä, kun tekee pikkusen löyhemmän ajouran, niin kaikki risut laittaa siihen, niin se ei tuo telaa ole, kun tuota, josta painoa niin raakasti. No niin. Ja tällä samalla koneella hoituu sitten ajukin. Joo, se vaihdetaan tuo urjalaite tuosta pois tai tuo paino. Ja sitten siihen pannaan sermi ja karikat paikalle ja tuo jatko käännetään tuolta. Niin. Joo. Niin, niin. Sitten vaihdetaan, eihän se saa pois, jos tällä tekee beemoselle, niin eihän saa poiskaan. Kauanko viepi tuo koiran vaihto? No jos nyt oikein ripeästi olisi nuori mies, niin voisihan se mennä alle puolen tunnin, mutta kun se tulee aina huolettua samalla, niin ei sinne se vajaa tunti, niin kun rasvailee. Tuota, minkälaista rytmitystä sinä olet pitänyt sen teon ja ajon kanssa? Että no nyt minä ajattelin tämän 10 hehtaaria tähän. Voisi hakata ensin ja ajetaan sitten, kyllä ne rupeaa nuo puut löytymään, mutta syksyllä ei voi tehdä niin. Niin, se on melkein, tietysti riippuu miten lunta sateella on. Niin. Mutta sitten kun ei se haittaa se kelirikko aikakaan mitään, niin tässä ei nyt ole sellaisia suitakaan paljon. Niin, niin. Tuommoista kallio, niin kyllä me saadaan nämä pois täältä semmoinen vajaan pari kolme viikkoa jäljelleen. Niin, kyllä, kyllä. Mutta kun täällä ei kerkiä olemaan joka päivä. Joo. Siellä on minkä kokoinen mylly, siellä on tuolla konepeliä. Voi kuule, sitä minä en kyllä yhtä äkkiä. Olisiko sinne joku 600 heppaa? Riittävä. Niin. Joo. 1400 kierroa. Joo. Ja tällä oli ajettu 310 tuntia ja mittari näytti 700 litraa mennyt polttoainetta, niin siitä voi laskea keskikulut. Joo. Että kyllä se varmaan, mä se ajoin niitä isoja tukkia, että mun tukkia, niin niin paljon kyytiä sopii sellaisia isoja tukkia, niin mä katson tuota mittaria, niin se 4 litran kahden puolen näytti. Joo. Että ei siinä niinku. Siinä on Palmsin kuormaa ja joo. Minkälainen ulottuvuus siinä? No se on 7 metriä. Joo. Mutta tällähän pystyy tekemään niitä aamuuria, kun tää on 2 metriä leviä tää kone. Niin just, joo, joo. Eli sinä on tuota ajourat jonkunnäköiset ja sitten no, yksi urako väliin, haamuura. No mä oon tehnyt sillä lailla, kun tuolla on nyt iso tuo mehtä, että semmoista vähän isompaa, että niin mä oon aina lykännyt takaperin näin sinne johonkin väliin ja sitten siitä tehnyt. Että oon mä nyt haamuuriakin tehnyt sitten. Että. Joo. Mutta tää on niin ketterä tää kone, että. Niin, niin. Ja eikä nuri saa kyllä heti ollenkaan. Et oo vielä kertoakaan kaatanut. Ei. Kyllä raktorin kaataa paljon herkemmin. Joo. Katsotaanko vähän tuota kouraa? Siinä on vähän erikoisempi koura. Joo, se on semmoinen kiittävä koura. Jopo-merkkinen, eli syketekki. Syketekki. Joo, näitä on joku Bambi ja Jopo ja mikähän se oli. Sitten se iso, isompikin versio on olemassa, mutta se on liika mahdoton. Tää sitten ei ole. Eli siinä on syke ja rullat löytyy niin kuin molemmat. Joo, sykkeellä voi tehdä sellaisia hankalia vuita.
Ja sitten se menne rullilla minun on tehnyt etupäässä. Että jos konkelo on oikein pahasti menneet, on paha paikka, niin sykkeellä on helppo tehdä se, ettei se tormuta mihin sattuu. Niin justiin. Etteikä vikkuittaisi puita. Niin. Sitten tässä on se keräilyominaisuus, että jos haluaa tehdä sitä energiarankaa, niin tällä pystyy niinku keräämäänkin sitten. Joo. Ja siinä on mittalaitteet, on paksuus ja pituus. Ja 30 senttinen runko menee kiasta. Niin. Joo. Sahaa katkaisuja. Joo. Se vaan moittii näin aamulla vähän kylmää tuossa. No se joo. Kyllä se siitä lämpi. Joo, tein minä siltä, niin sillä vekki sen 5 mottia tunnissa, kun on vähänkin, ettei nyt ihan ole tuollaista 4 sentin kalikkaa. Joo. Tuolla on vähän isompaa 60 litrasta, niin sitä tekee kyllä. Joo. Että kyllä minä tähän niin kuin tyytyväinen olen. Kun omiaan tekee, kun niin pärjää ihan hyvin tällä kuitupuuhommassa. Tukkia ei kannata hankinnalla tehdä. No se on joo, ja eikä tällä nyt oikein kovin isoja tukkirunkoja pysty tekemään. Ei riitä kita. Mä tein. On semmoiset 2 tukkia on tullut semmoisesta, kun on ollut sopivan kokoinen mänty. Vähän semmoista luihakkataitoa. Niin. Niin. Mutta ne on sitten erikseen taas ne konneet. Joo. Se on siinä on toisessa päässä on vetopyörä. Joo. Ja sitten on 2 tuommoista isompaa kannaketta ja nousupyörä. Joo, toisessa päässä. Lukot sitten vielä. Joo. Kyllä siis se menee maastossa niin hyvin, että minä oikein itsekin yllättynyt se niin hyvin menee. Joo. Että mä tosiaan kun ponsse painui syksyllä tuonne Lammenrantaan, niin minä ajelin ne puut pois, olisi kyllä jäänyt sinne. Joo. Ei se mennyt nukkaan. Eihän tästä kyllä kantavuus lopu. Sitä on telapinta alla niin paljon. Entäs rinteessä, riittääkö nousukikin? Kyllä se riittää. Että nyt on tämä lumi semmoista, niin se vähän jauhattaa, mutta kyllä se menee. Eikä syksyllä ajoin tuli sulamaan, niin kyllä se nousee ja kivien päälle menee. Se on vähän puitava havuja tuonne telan alle. Niin. No ei se tarvitse niitäkään. Kyllä se tuollakin rinnettä, niin kyllä se siellä menee, mutta semmoinenhan tämä on, että jos olisi paljon kivikoita ja sellaisia kallioita, niin kannattaisi olla ne pyörät, että tämähän ei mene joka paikkaan monttuun tämä tela, niin se jää helposti kiven päälle, jos on iso tukkikuono päällä, niin nyt siinä niin kuin voi lyödä vähän tyhjää. Niin justiis. Mutta se, että niin, eihän niitä nyt ole meillä ainakaan niin paljon. Joo. Onko siinä runkolukko tuossa? Se on automaatti. Joo, niin. Siinä on runkolukko automaattinen. Ilmasto on nyt on ja kaikki mitä tarviikin. Tuommoista turhaa ylimääräistä siinä ei ole sitten. Joo. Helppoa kone huolta. Kun hyvin kallista, niin siellä on tilaa oikein reilusti. Ja Ranualahan ne tekee. Joo, Ranualahan ne tekee. Joo, kotimainen kone. Että kyllä mä näytän sitten, nyt kun mä ennen traktorivehkeillä ja oli se hakkuupääkin siinä linkussa, niin kyllä mun täytyy sanoa, että tällä saa niin mennä huolata. Ei tarvitse pelätä, että jää kiinni. No tämä maastokelepoisempi, niin. Se on selvä asia. Että. Ja sitten niitä puujuuria, niin. Se raktorille, kun ajaa ja hinkkaa sillä mehtässä, niin se pyörä syö, se, jos tulee märkä keli, niin se syö niin. Se joka kannon ja puujuuden, niin niin. Se tekee se juuristovaurio. Tämä ei mene. Siinä on metallirivat tuossa telassa. Joo. Tähän saa kai sitten niin kuin labiolosuhteisiin tai sitten sellaisia korkeimpiakin ripoja. Joo. Mitkä nyt tässä on? Vähän niin kuin rinnekonnessa on semmoiset yksilapaset. Joo. Mutta ei ole tarvinnut ainakaan vielä täällä. Joo. No. Suosittelisin noille isänille, jotka suunnittelee uutta traktorivehkeitä ostaa, niin ei kannata ollenkaan kahtoakaan. Joo. Se maksaa saman verran. Ja maastokelepoisuus päihittää. Joo, he toki helposti. Ja ja ajamaan pystyy samalla vai? Pystyy joo, saa poiskin ne puhut. Joo. Ja se tuulikaajothan siinä oli se syy, miksi mä tätä niin kuin rupesin miettimään. Kun joo, äkkiä se 500 000 mottiita tuulikaatoja. Ja vakuutusyhtiö ei maksa sitten niistä, mitkä jää nehtää, jos tuulinopeus on niin pieni, että se on vaan
tuulivahingon, mutta myrskyvahingon saa ne sitten kyllä korvaa. Niin, kyllä. Ja onhan se nyt, jos tuota isommista mielestä ruvetaan puhumaan, niin tuota hyönteistuhien takia kerättävä ja muutenkin. Että. Kyllä. Ja sitten toinen, että kun me saadaan tällä tosiaan kaikki pois, me saadaan viettää kuorma-autolla sinne, mihinkä mennään ja saadaan tien varteen. Ja... Niin siitä se, niin se ajatus lähti. Joo. Että vaikka nyt sitten ei tee mitään, mutta kun tuulikaatoja, niin se tienaa hintansa jo siinä. Niin, niin kyllä. Jos 500-600 ammattia on tuulikaatoja. Niin... Eli tuota, enskaa, jos tekee 5 kiintoa tunnissa, 40-50 kiintoa päivässä. No mä tein tuolla 40 kiintoa tuolla, kun se oli oikein hyvä kohta. Joo. Mutta sitten jos se menee tuohon tuolla se alle 50 litraa, niin sitten se on se pari kiintoa tunnissa. Eli semmoisia niin. Ei kannata lähteä. Niin. Mutta pakko niitä on vähän tehdä aina joskus. No mehtähän ei ole ihan tasaista milloinkaan, että sillä voi olla parempia ja huonompia kohtia. Mutta raivaus sahaa miehelle täytyy sanoa niin, että sen pitää osata kyllä ottaa sitten kaikki kunnolla pois. Niin suottahan niitä jättää sinne, sinne tuota konemiehen lisäksi. No katsotaan kone. Yksinkertainen tästä vaan nostuu just. No niin, siellä on kaasujouset. Joo. Ja tämä hytti kippaa tuonne, sitten niin tuonne pääsee tuonne alle tosi hyvin. Joo. Se on hydrauliikalla nousee tuo hytti. Ei, no, käsin pumppu on tässä niin kuin kuorma-autossa. Niin, joo. Tai sen saisi sitten, että nappulasta painaa, mutta se taas sitten maksaa enempi. Joo. Ja pysyykö kunnossa. No niin. Se on ainakin näköisellesi. Joo, tämmönen on Jark Rakki Evo Pro. Olen tyytyväntä, että olen tuhannettia suurin piirtein ajanut. Ja joo. Ja nyt tuosta varmaan semmonen tuhannemottia varmaan voidaan tehdä tuossa pikkuhiljaa. Joo. Eihän se lopu ollenkaan tuo harvemmin. Se kuule, tuo mehtä kasvaa kesällä yötä päähän. Niin ja sitten. Tuo on hyvä, kun ei pidä taukoa. Niin. Talavella joutuu vähän aikaa oottelemaan. Raivuhommia voi olla jonkun verran niin tälle kesää sitten, kun tämä hakkuja, niin voi olla 80 hehtaaria. Joo. 100 hehtaaria oli kauan aikaa, niin voi per vuosi niin raivuja. Joo. Mutta no. Se on vähän laskenut, mutta nyt se täytyy taas nousee varmaan se määrä. No niin. Mutta täältä vahva suositus koneelle. Joo, en moiti yhtään. No niin. Tämmöisiä terveisiä täältä Vilippulan suunnilta.